Ja sitten Eija Parkkinen yrittää pöytäkorishaastetta. 10 yritystä antaa palaa ja mä tässä laskeskelen samalla, niin ole hyvä. Kiitos. Out. Ensimmäinen on yli. Oi, ei se osunut tuohon reikki. Onneksi se on mies. Uti. Mä en lähde täältä ennen kuin mä saan. Ei, se oli kyllä lähellä. Vauhti on kova. Voi, nyt ei tuli ollut vauhtikaan. Yes, sieltä tuli yksi. Monessa. Hyvä. Se oli 6, sitten tuli yksi. Eli neljä vielä. Neljä vielä. Oi, ei osuva. Ai, ei mennä edes tonne. Onneksi siinä on se naru, että se ei katso. Ei liian paljon. On kaksi yritystä vielä. Kaksi. Ei, nyt niin on pakko saa toinen. Ihan niin on pakko. Anna me keskityn. Ei. Mutta tuloksena yksi. Melko hyvä. Noniin. Kiitos.